Ennen kuin mä päästän sut kattoo sun kissavideoita. Kauppakeskus Ipis juhlii pian synttäreitään ja mun tehtävä on suunnitella kunnon bileet! Ise! Woo! Mun eka idea bileiden vetonaulaksi oli tietysti Jay-Z! Mut me ei saatu aikataulun natsa. Jay-Z, come on man. Give me alennus. You have to give me alennus. I got 99 problems and Jigga, you are one. Mut toka idea on timantti. Siellä pitää olla viihdettä ja musiikkia. Meitsi hostaa. Ja on siellä ihan hyviä artisteja. Siellä on Nopsa Jalka. Ja siellä on Janna. Sä voit myös bileissä ottaa selfien mukaan. Hymyile bro, come on, hymyile. Ja massik tästä menee hyvän tekeväisyyteen. Tarjouksia löytyy kaikille. Jusuf! Oot säkin tulos bro? Joo, minä tulen. Mestoille pääsee esimerkiksi mun limusiini kyydi. Mä kannoin mestoille Itä-Helsingin suurimman pallomeren, josta voi löytää mun keksimät palkinnot. Siellä on muun muassa merkkilaukku ja 4K-telkkari. Tuu mestoille, tuo friendis mukaan ja älä vihaa.